kuva. Tuliko sinne sellainen punainen juttu? Joo, joka tärisee. Aha. Niin, kato. Jore yrittää saada nyt. Sokka on mennyt jo paikalleen. Joo, hyvä. Niin on. Niin on. Nyt pitäisi saada tuo mutteri tonne reikään. Eihän sitä millään. Mä kerran sen jo sain. Uskotaan. Älä nyt, kun juot sä samaan aikaan... Joo, se vetää siellä. Batteria. Hanan. Kato se nyt, kun tota noin... Ei, en mä enää sitä saa. Tää on pulvapullo. Pulmapullo. Fullpaska. Niin. Fullpaska. Fullpaska. No niin, jos se. Ei nyt sä voit lopettaa. Hei, painat siitä uudestaan siitä samasta nappulasta.